Tervetuloa kanavalle. Ollaan täällä Teatteri Provisissa. Kahvion puolella tässä. Ja kuinka se ollakaan, niin mulla onkin täällä haastateltavana seuraava Suominen, eli Hannes Suominen, näyttelijä ja ohjaaja myöskin. Are you listening? Damn. Ja Hannes Suominen, näyttelijä, ohjaaja ja monen elokuvan tähti myöskin. Mitä sulle, Hannes, nyt kuuluu? Kiitos, mulle kuuluu oikein hyvää. Kiitos. Okei, minkälainen teatterisyksy on näkyvissä? Onko sulla muuta projektia muuta kuin täällä nämä provinssin projektit? Mä oon nyt tällä hetkellä muussa teatterissa en ole mukana, että täällä nyt pyörähtää käyty, lämmitetään uudestaan toi Mestari, minkä mä oon ohjannut, ja sitten revy sitten, missä mä oon ollut sitten käsikirjoittanut. Joo, aivan, okei. Okay. Joo, eli niitä on niitä näytöksiä jonkin verran, näitä revynäytöksiä, ja ne on tuolla tässä Musinessa. Joo, kyllä. Mikä tämä Musine oikein kaikki? Kaikki ei tiedä, että tämmöinen Musine on olemassa. Se on tuossa joen varressa Horninkadulla. Mitkä nämä tilat on? Onko se on joku ravintola tai... Joo, siinä on ravintola. Siinä on siellä yläkerrassa on semmoinen isokin tila, missä on sitten ravintolapöytiä. Ja se on hyvin, käsittääkseni hyvin muunneltavissa. Että siihen tulee sitten tuolit, katsomotuolit. Joo. Sitten siellä on lava, mihin mahtuu sitten hyvin. Ja sitten muusikko tulee siihen vielä. Okei, onko siinä niinku sillä tavalla, että siellä tilataan niinku ruokat jotenkin tai siihen samaan systeemiin, se kuuluu siihen yhdistelmäpakettiin tai mikä se homma nimi on? Sitä mä en tiedä, se on sitten niiden Musinen he tietää siitä, että mitä siellä sitten, mutta siellä saa kyllä juomaan niitä ainakin. Varmaan ruokaakin. Kuinka monta esitystä on tässä syksyn aikana suunnilleen? Joku parikymmentä vähän alle? Varmaan jotain semmoista, sitäkään mä en ole. Homma loppuu tuohon käsikirjoittamiseen. Okei, okay. Mikä oli vaikeinta siinä käsikirjoittamisessa? Vaikeinta oli varmaan sitten se saada se, että meillä oli paljon ideoita, että saada sit jostakin ideasta kiinni ja millä tavalla sitä lähtee sitten jalostamaan sitä ideaa, koska idea voi olla vaikka lauseen mittainen joku havainto tai mikä tahansa. Miten sä saat siitä kasvatettua niin kun, kokonaisen sketsin? Okay, se oli niin kun haastavinta. Sitten kun se siihen pääsi niin kun jyvälle, niin sitten se lähti kyllä niin kun rullaamaan sitä. Joo, kuinka monta teitä niin kun teki sitä, siis niin kun ideoi tätä hommaa? Meitä oli kolme. Eli sinä ja Joonas ja... Mäkäräisen Heikki. Okei, selvä. Ja kuinka kauan tämä projekti, tai siis sanotaan kuinka paljon tämä työstäminen niin vei aikaa? Onko sitä tehty kauan jo? Me aloitettiin muistaakseni keväällä. Kyllä se ihan tähän, niin kuin, että nyt se on valmis. Että kyllä se ihan tähän, mä yhdet sanan vielä tein tuossa ihan muutama päivä sitten. Joo. Niin yhden laulun sanat siis, niin ihan tänne asti, että kyllä se on aika semmoista, että sitten kun se lähtee rullaan, niin sitten se tulee niin kuin mulla ainakin suht nopeasti se teksti, mutta siinä on välissä tosi paljon sitä, että ei niin kuin saa oikein kiinni mistään. Aivan. Oletko sä käsikirjoittanut aikaisemmin jotain? Mä oon vähän käsikirjoittanut, en ole tässä määrin. Mites tuo, kun sä sanoit, että sä oot tehnyt laulun sanoja, niin miltä se tuntuu se laulun tekeminen? No siinä on vähän, se on kyllä haastavaa, että mä kuuntelin sitä yhtä kappaletta, mihin piti tehdä uudet sanat ja sitten mä yritin keksiä siihen, niin kuin, mulla oli siinä niin kuin selvä konsepti, mitä siinä on tai mihin se liittyy se laulu. Ja sitten vaan sitten mä hain sanoja, siis mä hain ihan, että jos joku päättyy noin, niin mikä sana siihen rimmaa ja sitten siitä joku löytää jonkun sanan, niin siitä tulee idea, sitten se voisi mennäkin näin. Se on ihan semmoista niin kuin, todella palapeliä. Niin teikö sä sitä niin kuin, kirjoittamalla vai myöskin laulamalla? Kirjoittamalla. Kyllä sitä tapeilee sitä niin, laulua, niin, että niin. Et se menisi sen rytmiin. Joo, kyllä. Just joo. Hei, vielä tähän loppuun. Niin, sä olet ollut monessa elokuvassa, muun muassa Tuntemattomassa sotilassa. Siitä sut kaikki tuntee varmaankin. Ja sun rooli oli siinä aika iso.
Joo, vanhalla oli mun niin. Joo. Ja minkälaiset fiilikset siltä ajalta, siitä on muutama vuosi aikaa nyt ja sitä esitetään uudelleen televisiossakin kertauksena niin sanotusti, niin minkälaiset tunnelmat tai ajatukset siitä jäi? Mitä se antoi sulle? Tai... No se antoi kyllä tosi paljon. Se antoi ensinnäkin ystäviä, se meillä jäi. Joo, eli siitä jäi siis ystävyysporukka, jonka kanssa ollaan siis tekemisissä edelleen. Se on varmaan se isoin, mikä siitä jäi siis konkreettisesti. Että se todella oli niin intensiivinen aika, että meistä tuli hyviä ystäviä. Tapaatteko toisianne vielä kyllä, sitten? Kyllä me tavataan. Joo, selvä. Kyllä. Joo. Kuka oli niinku se, kenestä tuli niinku paras ystävä? Voiko semmoista olla? No ei mä lähde jotain sanoa nimeltä, mutta kyllä se, kun sitä aikaa viettää siellä niinku tosi paljon, niin sitten ystävystyy kyllä helpostikin. Joo. Mitä muita elokuvaprojekteja sulla on ollut? No mulla on nyt tulossa semmoinen Estonia-sarja nyt Seemorelle, ainakin nyt aluksi se tulee varmasti tässä niin kuin syksyn aikana, näin mä oon käsittänyt. Siis se on tehty jo? Se on tehty jo. Se on tulossa. Ja sitten nyt mä oon ollut kuvaamassa kesäjakson semmoisesta meänkielisestä elokuvasta. Aha, okei. Ja se jatkuu sitten vielä talvijaksona. Joo, eli saamme joo, menevä. Joo, siellä on niin kuin Tornio joo. Seutuu ja se niin kuin okei. Hei, kiitoksia oikein paljon sulle haastattelusta ja hyvää jatkoa, Hannes. Kiitos, kaikkien moi. Näiden projektien kanssa. Kiitos. Ja nähdään jossain vaiheessa. Moi. Moi.